No meidän muusikko on myös täällä, joka voi kertoa oman tarinansa. Katsotaan, minkälaista tarinaa häneltä tänään tulee. Kerro! Joo, mä olin yhdellä bändillä Englannissa tuossa syyskuussa ja semmoisella pikku kiertueella. Ja siihen meni ihan mukavasti, mutta sitten yhtäkkiä meidän seuraan liimautui semmoinen mies, joka halusi olla meidän manageri. Ja siitä ei mennyt päästä sitten millään eroon sitä miestä. Se halusi ruveta hoitamaan sitten siinä kiertueella meidän asioita. Ja siitä tuli vähän semmoinen maanvaiva sitten meidän bändille. Te haluatte päästä heistä eroon. No aluksi se oli oikein mukava tyyppihän se oli, että ei siinä mitään. Aluksi kaikki meni mukavasti, mutta sittenhän me oltiin ensin tuolla Manchesterissa ja sieltä siirryttiin Liverpooliin, niin hän halusi tulla meidän mukaan sitten sinne. Ja se alkoi olla vähän sitten vaivalloista pitää tavallaan ylimääräistä jäsentä siinä bändin mukaan. Niin, että rajansa. Niin, joo, kyllä. Joo. Katsotaan, minkälaista oli Englannissa managerin tulo tähän näin. Ja aluksi kivalta tuntui ja sitten vähän liikaa oli jo tavaraa tuli. Katsotaan. Hey, I'll be your manager. I come to Liverpool with you, okay? Yes! En halua mitään feikkiä.